hyvä juotossa tärkeä ovat laadukkaat juomarit. Ne koostuvat hyvin suojaista juomarista ja hankkijan juomarit sisältävät myös progressi droga design. Ne edistävät vasikan terveyttä ja kasvua. Kaikki primajuomarehut soveltuvat myös automaattijuotosalle. Tärkeää on, että automaatti on säädetty oikein. Juoma-automaatti säädetään siten, että se annostelee 145 grammaa jauhetta plus litran vettä. Silloin lopullisen juoman vahvuudeksi tulee 12,5%. Juotto-ohjelmasta on syytä varmistaa, että vasikka saa ensimmäisten viikkojen aikana 7-8 litraa juomaa. Lisäksi kannattaa tarkistaa, että juomaa sekoitettaessa veden lämpötila on 42-45 astetta. Silloin vasikan juodessa juoman lämpötila on oikea. Juomarehun kalibrointi on tärkeää säännöllisesti ja aina silloin, jos juomarehu erää vaihtuu. Laitteen automaattinen pesuohjelma tulee tarkastaa. Riittävä veden lämpötila ja oikeat pesuaineet takaavat, että laite pysyy puhtaana ja kunnossa. Tarvittaessa yhteys huoltamiseen. Lopullisen juomarehun vahvuuden voit varmistaa ternimaidon Brix-mittarilla. Ota tutin päästä näyte ja tarkista, että Brix-mittarin arvo on 12,5.